Joo, lähetäs katto kerros 7. Miltä sen näyttää? Täältä lähetään kerros kakkosesta kerros 7, että miltä se oikein näyttää. Tässä otetaan tää kartta on. Me ollaan täällä, eli tonne noin. Siellä on shopping center. Nyt tuli mummo ja pappa, joo. Hissihän poljettaa 12 ukkoa ja 1000 kiloa. Mitä vittua? Seittonen pelottaa, kuumottaa. Mene 7. 6-7. Kiitos. Seitsemäs kerros. Tää on tupakkahuone ja peliautomaatti. Roskapönttöjä on täällä ja mennäs vaikka kattelemaan täällä seitsemännen kerroksen hyttejä. Nää on luksushyttejä. Ketkä tuutte tänne 7. kerrokseen, niin te olette rikkaita. Täällä ei kuulu mitään ähinä ja puhinaa. Tai en tiedä, kuunnellaan. Täällä ei kuulu mitään muuta kuin mummot vetää täällä siksakkia. Joo. Mutta hienot on koko lattia matot ja pitkät käytävät. 7, 7, 3, 1, 3 oli siinä. Täällä saa kävellä ihan hyttiosastoilla, joo. Tää on aamupalapaikka ja lasten pallomeri. Info ja tax free osasto, tax free on kiinni. Reikka huumoria. Siellä on Ukraina lippu, vaikka ollaan Suomessa, mutta Ukraina lippu siellä on. Täältähän niitä voittoja tulee. Mä edes kattele täältä. Vanha-aikainen pajatso siellä. Ei täällä mitään muuta ole.
Mummot on lähtenyt nukkumaan, niin... Täällä ei ole varmaan yhtään mitään tässä. Katselupaikassa. Ei muuta kuin basement. Anchor deck. Anchor deck. Tää on ihan kuollut nytten tää laiva. Ihan täysin, ei täällä mitään menoa. Mummelit on kaikki ja kaikki on nukkumassa, pitsit on nukkumassa, ei muuta kuin kattelee sitä. Ei muuta kakoseen. Hissi suuntaan kakkoseen. Mutta tää on varmaan tääkin video tässä näin, että jos tykkäsitte videosta, niin laittakaa tykkäys videolle ja subscribe. Thank you over makkara. Tää on tämmöstä. Kaikki Donatellot on. Terve, terve. Terve, terve. Sieltä tuli. Donatellot kaikki on häippä siitä. Tervetuloa. Ei muuta kuin, joo. Kiitoksia, näkemiin seuraava video.